Kuvat on paikalla. Tässä on hirveästi LA-puhelimia. Mokoma 27. Ja onko se tämä 27? Tuolla on 45. Onko siinä poppikoneitakin antu? Siellä on yksi mokoma. Täällä olisi vaikka mitä mielenkiintoista. Tämmöstä. Nyt pitää ruveta purkamaan tuota kuoa. Eiköhän tää pölyimuri heittää. Tämmösiä imureita ne eläkee ostako Motonetista. Aivan paskaa. 69 € maksaa, niin eläkee missä nimessä ostako. Ei tiedä mitään.